No joo, mutta moi, tässä on muuten toinen vlogi, että vähän jännittää tällaista kuvata, kun mä koskaan tällaista tehnytkään, enkä kuvannut ainakaan, että siellä sinne rupeaa tulemaan, että pitää ruveta valmistautumaan. Nyt tähän se juttu on sitten. Nyt sitä sitten lähdetään. Nyt sitä mennään sitten äkkiä. Äkkiä pakoon. Tällaista en oo koskaan tehnyt. En oo koskaan. Ai. Onnistui niin hyvin. Nyt mennään äkkiä kaveria katsomaan, mitä se sanoo tästä. Nyt mennään. Tuo rauhoittuu sydänä, mä hakkamun tällaista koskaan tehnyt. No niin, nyt ruvetaan olemaan täällä perille, että siellä se mun kaveri odottaakin jo. Voi. No terve. Katso mitä mä oon tehnyt. Nyt lähdetään paanalle. Katso mitä mä oon tehnyt. Koulu perkele, mistä tämä? Mistä te tämän auta? Joku tyhmä jätti rannankulmaan. Ovet auki ja mostarin päälle, niin mä kävin hakemassa. No joo, tää on vähän rauhoittaa. Kato mitä mä ostin uudet aurinkolasit tänään. Näytän. Tällaiset komiat. Sanoppa nyt. Oi vittu! Jäädäänkö me tässä? Mennään tuohon pihalle katsomaan niitä sun lasia. Näitä auton päällä, niin päästähän lähtemäänkin nopii. Tuu nyt tähän valon alle, niin näkyy. Joo, kato. Nyt lähdettiin painalle ja kaikki hauskaa tässä vois. Niin kuin eilisestä päivästäkin kertoo vielä sen verran, että eilen tuli nukuttua koko päivä. Joo, mutta näytäs nyt siinä niitä sun lasias, minkälaiset sä oot hommannut. Paljon maksaa. Miksi sä kuvaat taas? Se kun niitä lasia piti näyttää, mä en oo nyt komoin. Ei nää maksanut mitään. Tähän mikseen. Sitten kun mä olin kysytty niissä kommentissa, mitä sä oot mieltä Jeesuksesta, niin mun mielestä Jeesus ei elä enää. Nyt, tiedätkö mitä muuten? Oota hetki, mä kusen. No mulla olisi sulle sellainen toinen juttu Jeesuksesta. Haluatko mä kuvaan, kun sä kusit? Autoa vaan sisälle, koko konkkani. Tehdäänpä sellainen juttu, että pistähän auto kiinni ja odotapa siellä, mä käyn vähän täällä. Sitten tähän ovet lukkoon. Yritä nyt tulla pois sieltä. Yritäpä tulla pois sieltä, että tänne päästä. Mä tarvitsen soittaa poliisit, että et ryöstänyt autoa. Täältä lähtee. Mä soitan poliisit, että ne hakaa sit täältä, sä oot ryöstänyt auton. No niin, että se on konu tässä terveyttä. Niin täällä olisi Davidalan kupeessa auton varastanut yksi äijä, että sen saa tulla hakemahan pois. Mä huomasin, että se oli völlinyt se auto, nyt se on täällä. Joo. No se on. Joo. No niin, hei. Joo.
Tuolla menee juna.